What is up, guys? Welcome back to the channel. Guys, this mic is probably loud. Firstly, let me get that. All right, that should be a little better. Hopefully, I'm not too loud. But I had a special request. Somebody told me to check this out. You know, I've been checking out just different Scandinavian, Nordic country military, and we're back here with some more. I believe this is Finnish, the Finnish Defense Force here. I do not know how to pronounce this. So if you can help me how to pronounce this in the comments below, that would be very, very helpful, you know, but we checking this out. And I seen some others as I was looking, and it was just how would Finland react to war? How would the Finnish react to war? So y'all hit that subscribe button. Let's check it out. Suomi on varautunut puolustamaan itseään erilaisissa sotilaallisissa kriiseissä. Viimeaikaiset kokemukset kriiseistä lähialueellamme ovat saaneet myös meidät muuttamaan ajatustamme puolustuksesta. Hyökkäys voi alkaa monella tavalla. Helsingin alueella laajat tietoliikennehäiriöt ovat pysäyttäneet junaliikenteen ja ovat ruuhkauttaneet keskustaan tulevan ajoneuvoliikenteen. Kansaneläkelaitoksella on vakavia tietoliikennehäiriöitä. Maksuliikenne eläkkeiden ja työttömyyskorvauksien osalta on pysähdyksissä. Tilannekatsaus jatkuu puolustushaarojen katsauksilla. Maavoimat, olkaa hyvä. Lappeenrannan alueella juomavesi on saastunutta ja sabotaasia epäillään. Maakuntakomppania on perustamassa juomaveden jakelupaikkoja Lappeenrantaan. Loviisan ydinvoimala on vaaratilanteen välttämiseksi ajettu alas hallitusti. Uudellamaalla olevan laajan sähkökatkoksen takia pankit ja tavaratalot ovat joutuneet poistamaan asiakkaat tiloistaan. Sotilaallinen jännitys Itämerellä on edelleen lisääntynyt. Naton mukaan toiminnan aggressiivisuus vaarantaa alueen siviili-ilmailun sekä merenkulun turvallisuutta. Useita läheltä piti tilanteita pidetään tahallisina tekoina. Puolustusvoimat tehostaa turvatoimiaan kaikissa joukko-osastoissa. AJ, siellä on matalalla tunnistamaton ilmailus Helsingin eteläpuolella. OK, Älajäli. Tunnistustehtävä. Maali Helsingin eteläpuolella, matalalla. Helsinki. Oh, it's called battlefield, so that word means battlefield. That's the loop. Puolustusvoimat on tehostetussa valmiudessa, turvallisuustaso Bravo Plus. Puolustusvoimat mediassa. Puolustusministeriön viestintäjohtaja kertoo, että Rajavartiolaitos tutkii kaikkia 5 epäiltyä ilmatilanloukkausta, mutta ei tiedota asiasta enempää, koska tutkinta on kesken. Tilannekatsaus jatkuu puolustushaarojen katsauksilla. Maavoimat, olkaa hyvä. Maavoimat. Joukko-osastot. Could you just imagine like this is the type of stuff you see on movies, but then it's like this could possibly really happen, you know? Katsauksilla. Maavoimat, olkaa hyvä. Maavoimat. Joukko-osastot ovat käskeneet sitoumuksen antaneet välittömän valmiuden joukot kertausharjoituksiin. Kertausharjoitusten enimmäisvuorokausimäärää on kasvatettu. Kohteiden suojaaminen on käsketty aloittaa suunnitelman mukaisesti. So were these just probably regular pedestrians, you know, regular people have a normal life, normal job, but they know probably the reserves, those 800,000 reserves probably coming and being ready, preparing. On kasvatettu. Kohteiden suojaaminen on käsketty aloittaa suunnitelman mukaisesti. Paikallisjoukkoja on kutsuttu vapaaehtoiseen harjoitukseen Hangon alueelle. Valmisosa linnoitteiden rakentaminen on aloitettu sopimuskumppanien kanssa. Maavoimat päättää. Merivoimat. Porvoon edustalla on tehty sukellusvenehavainto. Valmiusalukset on käsketty sukellusvenetorjuntaan. Merimiinoittamisen valmistelut on käsketty rannikkolaivastolle. Kauppamerenkulun suojaamista on tehostettu kriittisten kuljetusten osalta. Merivoimat jatkaa yhteistoimintaharjoitusta Ruotsin kanssa Itämerellä. Merivoimat päättää. Ilmavoimat. Lentokalusto on hajautettu tukikohtiin. Taistelutukikohdan harjoitus Viermän varalaskupaikallaan on toimeenpantu. Ilmavalvonta on tehostettu ja valmius ilmaoperaatioiden toimeenpanoon on välitön. Ilmavoimat päättää. Merivoimat on paikantanut sukellusveneen Porvoon edustalla ja varoittanut sitä käsisyvyyspommilla. Puolustusvoimat on nostanut valmiuttaan ja useita kymmeniä harjoituksia on meneillään eri paikkakunnilla. Lisäksi puolustusvoimat on kutsunut lisää reserviläisiä kertausharjoituksiin. Tilanne on poikkeuksellinen. Onko tässä nähtävissä uhkaa? No kyllä tilanne on tällä hetkellä uhkaava. Suomi on tällä hetkellä aggressiivisen vaikuttamisen kohteena.
Tämä vaikuttaminen on monialaista. Mihin meidän täytyy nyt varautua? No tällä hetkellä viranomaiset varautuu niihin mahdollisiin kehityskulkuihin. Ettei tässä kansalaiset tarvitse huolissaan olla. Ilmaoperaatiokeskus kuulolla. So that's what I thought. Those people early on with the baskets, I was like, those had to be the reserves, you know, knowing that it's time to get ready. I love the preparation. Ettei kansalaiset tarvitse huolissaan olla. Ilmaoperaatiokeskus kuulolla. Mahdollinen ohjusisku sieltä mereltä ja suuntautuu kohti Vieremäen ja Kuopiota. Tukeutumisupseerit, hälyttäkää tukikohdat ja konekalusto ilmaan. Selkeä. Kuuleeko Vieremä tässä tukeutumisupseeri? Ohjusisku mereltä kohti tukikohtaa. Ilmahälytys. Isäpari ilmaan. Suuntaan 360 johtaa Vaiskai oikein. Vuoropäällikkö Vieremälle osunut. Vauriot tukeutumiskykyyn liittyen selvityksessä, mahdollisesti henkilöstötappioita. Useita haavoittuneita. Tukikohdassa oleva Hornet-parvi käskytettiin ilman ajoissa. Nostakaa turvallisuustaso deltaa ja pitäkää PE-tike tietoisena tilanteen kehityksestä. Vuoropäällikkö, lentosuunnitelman reitiltä poikkeava siviilikone koodaa hätäkoodia ja vähentää lentokorkeutta kohti Kajaania. Skyline 267 will land runway 25 after landing taxing to apron. Oh snap! Kajaanin lennonvarmistus. Asemat on That kind of scared me. Kajaanin lentoasema, useita ilmoituksia. 302 matkalla. Poliisilta on saatu aseellinen virka-apupyyntö Kajaanin lentokentälle. Kentälle on laskeutunut aseistettu joukko, kenttähenkilöstöä on ammuttu. Tehtävään on käsketty Kainuun prikaatin ammattisotilaiden henkilökunnan valmiusosasto ja varusmiesvalmiusyksikkö sekä Uuden jääkärrykmentin erikoisjääkärit. Lennokki, menette ilmaan välittömästi. Selvitä toiminta täällä lentokentän alueella. Muut aloitetaan lentokentän eristäminen heti kohteessa. Tässä valmiusosaston johtaja kaikille. Tilannekuva Kajaanin lentokentältä. Poliisin havainnon perusteella kentällä on noin joukkueellinen tunnuksettomia sotilaita automaattiaseilla varustettuna. Joukkue on hajautunut terminaalirakennuksen ympäristöön ja sen läheisyyteen. Tehtävä toteuttaa sotilaallisen maanpuolustuksen tehtävänä. Johtovastuu Kajaanin lentokentällä on siirretty poliisilta puolustusvoimille. Tehtävää johtaa Kainuun prikaatin valmiusosaston johtaja. Dang. I'm just thinking because it's crazy. Like, I know this probably not like a regular airport, you know, where it could be. I don't know. You never know. It could. And I was just thinking when I was visiting Sweden and Denmark, I had to fly to Finland to catch my next flight back to Texas. Like what if I was there type of thing. Vyksin päällikkö tuli paikalle ja erikoisjääkärit on tulossa myöskin tälle alueelle. They ready though. Tulipatteriasemissa 10 kilsaa tossa suunnassa, lennokki ilmassa ja pääosat alueella. 50. Tehtävä teille. Eristä lentokentän alue ja estä kiitotien käyttö kuorma-autoilla. Vastaa tulen käytöstä eristyskehällä. Kysymyksiä? Ei. Toteuta. Mikäs teillä on tällä hetkellä tilanne? Meillä tarkkaanpojat lähti suoraan siirtymään asemiin. Pääosat on tässä ja ollaan valmiita. Teidän tehtävänne on terminaalirakennuksen ja lennonjohtotornin haltuunotto. Kysymyksiä? Devil 6. Joo, tää on selvä. Tornin tasanteella 3 henkilöä. Rynnäkkikiväärit kaikilla ja 1 ohjus. Lisäksi tornin sisällä 1 henkilö. Devil 62, musta sivu, 3 henkilöä platalla, 1 sinko. Devil 2 valmiina toteuttamaan. Toteuta. Kaikille. Tässä Devil 1. Aloitan alaslaskun. Black One, mission high speed, approaching 10 seconds. Hey. Leo, OS-johto, toteuta harhautus. 4, 3. Oh, they even brought the tanks out. 1. Dang. Toteuta. Devil 6, oh my sivu, goodness. 5 miestä tuhottu, 1 pakeni torniin, 1 punaiselle sivulle. 6-1, 2 pudotettu tornista, rakennuksen 2 valkoiset sivu pohjoisovelle. Oh, this is like what I'll be doing on Call of Duty. Devil 2 sisämenopisteellä. Dang. Rakennuksen 1, Devil 1 sai. 6-1, 1 juoksija punaiselta sivulta parkkipaikalle. En pysty vaikuttamaan. My first time seeing some military in action. 2
3 vaikutti. Oh my goodness. Ei visuaalia. 37 näkee, ei liiku. Ulkoministeriö piti juuri hetki sitten tiedotustilaisuuden. Eduskunta on vahvistanut valmiuslain mukaisten lisätoimivaltuuksien käyttöönoton. Puolustusvoimat aloittaa joukkojen perustamisen ja valmistautuu tarvittaessa sotilaalliseen maanpuolustukseen. Miino, päällikkö. Miino, laske suojamiinote 3010. Miino. Maavoimien tilanne. Operaatio Kajaanissa on päättynyt. Haavoittuneita evakuoidaan. And it's just crazy to think, like, you really got to prepare, like, every which way, because it can be in the air, it can be on land, it can be on water, like, and these guys, like, just seeing a few videos so far, and I know there's so many more to see, like, these guys are very well trained and prepared, not even well, very trained and prepared. Haavoittuneita evakuoidaan vielä. Vihollisen hyökkäyksen jatkaminen lentokenttää hyödyntäen on estetty. Mistä tässä hyökkäyksessä oli kyse? Todennäköisin vaihtoehto on se, että tämä on ollut laajemman sotilasoperaation ensimmäinen vaihe. Tämän jälkeen on mahdollista, että tulee lisää sotilaallisia operaatioita tällä alueella tai myös muualla Suomessa. Mitä tällaisella hyökkäyksellä on? Tässä on useampia vaihtoehtoja. Todennäköisin vaihtoehto on se, että tämä on ollut laajemman sotilasoperaation ensimmäinen vaihe. Tämän jälkeen on mahdollista, että tulee lisää sotilaallisia operaatioita. They look unfamiliar. Oh, joukkueensa hälytys, taistelukosketus. Hätäkeskus. Hangon länsisataman kulunvalvonnasta. 2 henkilöä on ammuttu. Tekijät valkoisessa Volkkarin pakettiautossa. Charlie välittömästi komentopaikalle. Valvoma. Tässä Tähy. Täällä ajaa rynnäkkövaunuja ulos laivasta. Maavoimat. Merijalkaväkikomppania on noussut maihin Hangossa sekä Tektomin alueelle on tehty maahanlasku. Maavoimat on käskenyt lyödä Hangon alueelle tunkeutuneen vihollisen, tavoitteena Hangon satama. Tehtävään on käsketty Porin prikaatin taisteluosasto, jolle on alistettu mekanisoitu osasto panssariprikaatista sekä Kaartin jääkärirykmentin kaupunkijääkäripataljoona. Maavoimat päättää. Taistelusta hyökkää reittiä Karhu Hangon alueelle, jossa lyö kohtaamansa vihollisen, tavoitteena Hangon satama. Hangon alueen väestölle on annettu määräys poistua välittömästi alueelta. Pelastuslaitos on aloittanut väestön evakuoinnin. Oh dang, some people got evacuated. What's the next city by there, please? Läge. Fienden har slagit eldlednings- och övervakningstrupperna från öarna söder om Hangö. På anfallsområdet finns en plutonstark fiende utrustad med infanterivapen. Kompaniets uppgift, anfall och slå fienden. They're shooting on the water. Papa 1-0. 2 vihollisen kevyttä tankkia itään. Pisteestä Foxtrot suuntaan 17.00. Etäisyys 100. Oh, so they run their tanks too. Ykkönen, tuli valmis. Oh, snap. Alppakerppi, ilmoituksia ryhmäasemissa. Valmis. How did you take down a tank, bro? Tilannekeskus huomio. Ilmavoimilla torjuntatehtävä Hangon suunnassa. I always wonder, because, you know, I play, what used to have, I don't think there's really no, like, video games that, like, had tanks. I don't know, maybe Medal of Honor, I don't know. Can't remember, but, like, just imagine how long it would take you to take down a tank. Tilannekeskus huomio. Ilmavoimilla torjuntatehtävä Hangon suunnassa. 2 parvea saanut käskyn torjuntatehtävä. Taistelujohtaja 1. Sulle tulee Matrix-parvi ja taistelujohtaja 2. Sulle tulee Kätti-parvi. Molemmilla hävittäjäosastolla torjuntatehtävää Helsingin länsipuolella olevaan vihollisosastoon. Ja ilmatorjunta hoitaa pääkaupunkiseudun. Matrix 1, target lead group Lina 17025, 36000, hostile, 2 contacts. Matrix 1. Brewster, lead group Lina 16520, 37000, hostile, 2 contacts. Matrix 1, target lead group 37000. It's only 4 Matrix 2, your target eastern contact, commit. Matrix 2, committing. Matrix 2, targeted eastern contact. Do those aircrafts have weapons on them? Or they shoot missiles? Matrix 1, target western contact. Matrix 1,
43, Western contact. Oh. Bridge 2, 43, Eastern contact. Dang. Bridge 1, Splash, Western contact. Bridge 2, Splash, Eastern Oh, I contact. got 2 of them. Man. Leka 1. Kärki vaihdettu. Havainto siiveltä. Alueella tankkeja ja kevyitä tankkeja. Silmä kärjessä Foxtrot 15 alueelle, josta suojaa oikean sivustan. Kilpi, siirry siellä kärkeen. Kilpi 1, Keihäs 1, Tarka 1, Akku 10. Whoa, what is that in front of? Kilpi ohittanut silmän. Leka 1. Oh, snap. Kilpi 1, Alfa 2. 10 on miinaan. Hotel 10, Oh, Kilpi 1. mine. Aja Alfan taakse. Valmistaudu evakuoimaan. Tarka 1. Hotel. There is somewhere, I think, there's some country in Europe, they said there's still some active landmines, like in certain areas in the country. I can't remember. I'm going to have to look it up. It's a certain country in Europe that there are still some active landmines there. Aja Alfan taakse. Valmistaudu evakuoimaan. Tarka 1. Hotel 10. Foxtrot 12 alueelle. Perussuunta 35. Pika-asema. Eka lännessä. Aukko 10. Tuhoan. Oh, they could take down the aircraft, huh? Dang. Akku 10, Leka 1. Raivaa Wow. I don't remember seeing nothing like that. Look at this tank. Wow. Leka 1. Raivaa aukko. That tank is huge. Jyrä on jo liikkeellä. Keihäs, Kilpi tukee. Hyökkää kilven vasemmalta puolelta. Lyö kohtaamasi vihollinen. Tavoite hangaarin tasa. Leka 1. Kilpi läpi miinotteesta. Valmis tukemaan aukon laidasta. Edessäni tankkeja. Tuhoan. Leka 1. Kilpi tukee. Oh, there's another tank. Ooh. Alfa 10, lamautan. Porin jääkäriprikaatin taisteluosasto on edelleen taistelukosketuksessa Hangossa. Vihollisen merijalkaväkikomppanian eteneminen on pysäytetty. Maavoimat päättää. Leka 1, Keihäs 1, tavoitteessa. Leka 1. I guess they are taking the people out those tanks. Tasalle, torjuntaryhmity. Kilpi 1. This is Alpha 110. 5 fiende infanterisoldater avvärjade söder om nivå KISS. Over. Tulikomentaja 5 kertaa. Ampukaa. Tuutta! Alpha 60 ampuu. Kato! Dang. Maali, ilmatyynyalus. Aktiveera CCD. Lågflygbana. Lågflygbana. 23 low. 3, 2, 1, tuo! Oh, look at that Opet. Merivoimat on tuottanut tappiota upottamalla 1 ilmatyynyaluksen. Maakuntakomppania ja kaupunkijääkärit ovat aloittamassa taistelun Hangon alueella. Man, and they coming on almost every side of Hanko. Oh, snap. Tarvitsen evakuoinnin. 1-1. Pidä tasa. Evakuointi tulee vihreälle kulmalle. Sain. Loppuu. Oh, snap. Vihollinen on tunkeutunut maahamme etelässä, mutta sen kärki on pysäytetty Hangon alueella. Vihollisen liike uudessa suunnassa ohjataan sulutteilla sekä tulenkäytöllä puolustustaistelun kannalta edullisille alueille ennen vastahyökkäyksen aloittamista. Suomi on sodassa. Tasavallan presidentin puhe alkaa kello 16. The president will give a speech. Man. Dang. Oh my goodness. Yeah.
It's just crazy thinking that this kid, you gotta stay prepared for this, something like this, man. Wow. This was more, it says more, it was in the south of Finland. Puolustuskeskuksen reserviläiset ovat taistelleet sisukkaasti, mutta ylivoimainen vihollinen on pääsemässä murtoon. Alueellisena reservinä ollut taisteluosasto aloittaa vastahyökkäyksen vihollisen lyömiseksi ja murron ehkäisemiseksi. Yeah, they got 870,000 people on standby in the reserve. Uralla 150 jalkaväkeä. Lavautin. Jalkautin eteen. 01. 02. Bravo, iskussa eteenpäin! Bravo, iskussa eteenpäin! Ground alas. 52. Isku. Toinen valmistelu aikaa 2 minuuttia. Man. I'm telling you, this is almost like a movie. Oh my goodness. Reservinä ollut taisteluosasto on menestyksekkäällä vastahyökkäyksellä lyönyt Reserves vihollisen. came. Thank you, reserves. Thank you everybody. Tämä that was on oli ready. kuvaus siitä, miten Suomi saattaisi joutua sotaan ja miten puolustusvoimat varautuu sotilaallisiin uhkiin. Suomen puolustus perustuu teihin ja meihin kaikkiin asevelvollisiin. Te kouluttaudutte haastaviin tehtäviin. Onnistuminen edellyttää hyvää reservin osaamista ja koko kansan tahtoa puolustaa maata. Me olemme valmistautuneet pahimpaan. Man. Sheesh. Like I couldn't imagine. But like you said, like this is what they trained for, prepared for. Man. Yeah, shout out to the Defense Force in Finland, man, because that's not an easy task, especially like, you know, knowing that as you get, especially as a male, knowing you get older, man, it's mandatory that you enlist to fight for your country. Like that's not an easy task at all. You know, it definitely takes the braves for real. Because not many people lay down their life for their brother or sister, man. So this was interesting to see, just because I just think about like all the wars that happened prior and before our time, and that's just around the world, the different world wars and stuff like that. How people had to prepare. Pretty much everything that we see now, it first started with fighting for your country, fighting for what you believe, fighting to protect what's yours, so, but that's all I have. I know I got some more. I had some more requests, just with some other military. If y'all got any more videos, man, I have a playlist that you can add videos in the comment section. You just click the link and then you can add the video there. If that don't work, you can still send the video. Hit me up on Discord. You can try to do it on YouTube. Sometimes YouTube block those links, man. But also Instagram, Twitter, whichever one you have. But that's all I have. Like I said, hit that subscribe button. I can't wait to see more, man. This one, man. I almost it's serious, man. But y'all be blessed, be the best, and be you. I'm out.